Hei, olen Anne Knaster ja kokoomuksen ehdokkaana Uudellamaalla kevään 2015 vaaleissa. Talous, työllisyys, terveys ja turvallisuus ovat isoja asiakokonaisuuksia, joihin meidän tulee etsiä kestävät ratkaisut seuraavalla hallituskaudella. Talouden, yrittäjyyden ja sitä kautta myös työllisyyden vahvistaminen ovat tärkeimpiä asioita Suomen tulevaisuuden kannalta. Vain työtä tekemällä on mahdollista saavuttaa taloudellista tasapainoa ja seuraavan hallituksen tärkeimpiä tehtäviä onkin edesauttaa kaikin mahdollisin keinoin, että meillä on enemmän töitä ja yrittäjillä paremmat edellytykset yrittää. Puretaan kankeaa ja etenemistä estävää byrokratiaa ja tehdään työstä kannattavaa. Olen 3 lapsen äiti, yrittäjä ja yksi lapsistani on erityislapsi, eli toimin myös hänen omaishoitajanaan. Olen huolissani siitä, että lapsiaan omaishoitavat henkilöt saavat hyvin pienen korvauksen työstään. Korvaus on pienempi kuin työttömyyspäiväraha tai toimeentulotuki. Samaan aikaan heille ei myöskään kerry eläkettä ja tulevaisuus näyttää melko turvattomalta. Tämä on asia, johon todella toivoisin muutosta. Seuraavalle hallituskaudelle siirtynyt sote-uudistus täytyy tehdä huolella. Säästöjen ja rahan seuraamisen lisäksi ensisijaisen tärkeää on todella miettiä, mitä tehdään ja miten tehdään. Nyt on 1000 taalan paikka puuttua oleelliseen ja panostaa myös ennaltaehkäisyyn riittävästi. Jo neuvola- ja ala-astevaiheessa pystytään havaitsemaan näitä ongelmia, joita silloin lähtemällä korjaamaan, niin estettäisiin näitä suuria vaurioita, laitoshoitoja, jotka tulevat yhteiskunnalle kalliiksi, ja se olisi inhimillistä ihmisiä kohtaan. Ennaltaehkäisy, varhainen puuttuminen, se on kaikkein tärkeintä. Meidän on päättäjänä kyettävä näkemään pitkälle tulevaisuuteen, mitä ratkaisumme merkitsevät lapsillemme ja heidän jälkeläisilleen. Tärkeintä on ihminen.